Kakka pekale. Olemme sieltä. Joo. On meillä hauska kakka, hauska pissa. Jaska Jokunen. Eli. Et sä Jaska Jokunen, vaan mä oon Jaska Jokunen. Minä olen Jaska Jokunen. Joo. Hän näyttää kakkavideon. Ja hän näyttää mitä kakkavideossa tehdään, eli hän näyttää sen NYT nyt. Eli mitä meidän pitää tehdä? No kakata! Missä en mä näe mitään. Mitä? Mä ollaan heijä tuon sängyn alle. Eikö sänkyä kakaa, vaan kakkaa. Eikö No kakkaa tähän. Ihan sama. Mä tykkään kakasta. Kaka on ihan kamalaa, koska se on niin ihanaa. Täältä tulee kaksi kakkasänkyä. Me ollaan Ystä ja Nuha. Ja silloin pitää kakkaa.